Tervetuloa Pikkumalon karjatilan ihmeelliseen maailmaan. Tänään meillä olisi vuorossa paskakärryhuoltoa. Eilettäin lähti pohoon ja kulettimen kettinkin tuolta sen paikasta irti, kun se on niin löyhällä. Niin häätyy katkaista kettinkiä ja tehdä sitä lyhyempi. Elikkä tuolta kourusta se tipahti tuohon palakin päälle ja se kuluki tuolla välissä. Niin vähän mennessä ahistaa. Ja sitten se kottiin tullessa se oli muljahtanut kokonaan pois tuoltakin, että se roikku tuolla renkaan päällä jo tullessa. Ja vitsihän on siinä, että lappasin kuorman täyteen ja sitten huomasi, että että siellähän kettinkin roikkuu rengasta vasten, että mitäs nyt te, että liekköhän tuo haluaa tyhjentyä tuosta ihan noin vaan. Ja no, sievästi siinä tyhjentelin, niin kyllä se tyhjäksi tuli, että se aina veti, kun se kulki siellä palakin välissä tuo kettinkin, niin tämän, täällä on palakki, missä menee, mistä kiristetään tuo, ja sitten nämä jouset on niin kuin siinä jousikuormana, niin se veti nämä aina aivan suppuun, ja sitten se sai jostakin voimia ja vetäs, sai tuon kettinkin taas liikkeelle, että sieltä lonksahti löysiä, niin sievästi pyörittelemällä se sain sieltä tyhjäksi ja sitten kotona kahdestaan ähisti paikallansa tämä tänne, että vähän siinä lämmin tuli ja sitten kun hiekkaa muhu juoto muu paskaa, niin vähän törkystäkin hommaa mennessä olla, mutta ei voi mitään, ei voi mitään. Nyt te alkaa lyhentelee se, siihen olisi katsonut missä kunnossa on liiti, että on ainakin yksi pari on uusia liittimiä ainakin. Toiselle puolelle jos laittaa uudet, niin katso nyt minkä näköiset ne on. Kun niitä on niinku kaksi. Kettinki, kola, kuletinta. Eikä tämä puoli ja sitten tuolla puolella omansa sekin pitää lyhentää, että se ei ala juonittelle. Se oli silleen tuolta perästä, kun se menee tuonne sen kouruun, niin heti kun tuommoinen kola tipahti, kun siinä oli löysää sen verran, niin se meni niin kuin ohi sitä sen rampista ja tipahti tuonne väärälle puolelle se kettinkin. Ei pysy yhtään päällä. On niin löysä. Eikä se auta. Kiivetä tuonne sisälle ja alkaa ihmettelle, että mitäs sille tehdään. Tämä todennäköisesti lyhennettä. Tai että lähteekö liiti auki. Ja kas näin, olemme kakkakärryssä ja siinäpä nyt olisi liitin ja siinä toinen. Tää vähän näyttää teräsharjaanut, että kokeilla sitten, että miten ne lähtee auki. Otin mä tuossa, kyllähän ne milvaukella lähtee auki, mutta en ottanut adapteria tuohon päähän. Vielä pitää käydä hallissa. Kiipeilyä ees taas on ihanaa tällä lämpöisessä. Onneksi tuulee, niin ei oo niin kuuma. Joo, jos putsais eka nuo ja sitten käy tuolla allalla taas. Noi, semmonen unboxaus. Räikkä liina, millä vedetään kettingit toisiinsa ja sitten vähän WD-tä. Onkohan tämä edes 24? On se vissi. On vaan niin paljon tätä paskaa päällä. WD, jos pehmentäis tuota paskaa. Nyt saa avaimen kiinni. Siihenkin vielä litkut vaikuttamaan. Tänne lisää. Lisää. Laitetaanpa tänne toisenkin kettinkin heti.
suihkautus niin pehmentää valmiiksi. Saattaa jopa immeytyä ehkä tuonne pultille astikin. Nui. Nyt hakis se adapteri tuonne hylsylle. Ja se on taas ammattikuvaaja ollut paikalla ja mikrofoni lähetin oli kiinni. Niin nyt olisi tämä ensimmäinen kettinkin lyhennettynä. Ja sitten vielä tämä toinen. Ja sitä mä nyt en kuvaa, mutta palataanpa asiaan tuolla kun kiristetään. Noin, nyt pitäisi kiristellä tämä pohoja kuletin. Mä muistelinkin, että tämä on aina ollut joku pieni mysteeri tämä kiristys, kun tässä annetaan niin semmonen jotenkin suurpiirteinen niin kuin ohdekirisa se kiristys, että kuin tiukalle tämä lyö, että niin kuin tästä päätypalakista tähän laippaan 6 milliä. Ja sitten siinä oli jotakin, joku oli 5-12 milliä. Se oli vissiin niin kuin koko jousto. En oikein ymmärrä sitä, että mitä sinä nyt on saksalainen oikein suunnitellut, mutta se on ruukattu vetää siihen 6 milliin se tuon kierteen päässä oleva tämän laipan ja palakin väliin 6 milliä. Niin katsotaan nyt, että kuinka käy, vaan ensin täältä näitä scheissejä pois. Täällä on vähän tätä törkyä meinaa on. Vähän kalakkia ja vähän paskaa. Ja sitten siellä on jotakin hiekkaakin sen. Mitä ne on? Vasikka tullut väärälle puolelle, niin voi kauhia. Kauhia paikka. Missä se lahjasäkki on tää? Lahjasäkistä kaivella isompi hylsy. Ja let's see. Oi. Aina on aina yhtä pahan äänisiä vehkeitä.
Sitten vähän toista puolta. Letkut pois eestä. Tää kaikki letkut pois tuosta. Ai ai ai. Sinne hiekka. Hyvä hyvä. Hyvä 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 hyvä. Lokkaako tuo? Vieläkin on kyllä liikaa. 6 milliä. Miten vittu tuo saa mitattu? Ei sitä saa muuten kuin näin. Tää kompromissia 7. Mitäs vielä noin paljon? Tietä se tiukalla pitää olla, kun siinä paskaa vedetään menemättä. Joo. Toinen puoli. Räykkäänkin tuosta. Meni vähän liian tiukalle. Tämä kettinki ei ollutkaan niin venynyt kuin tuo toinen. Piti paljon lujempaa vettää räikkäliinalla. Kiinni sitä, että sai lyhennettyä. Nyt tuli liikaa. Se on hänessä. Sitten vielä tuolta letkujen välistä. Joo. Se on siinä. Sitten kun olisi vaan heti rattori, millä vähän pyöräyttäisi, niin saisi testata, mutta tämä kohta laittaa valumentti perään. Ja tekisikö niin HC-ratkaisu, että kävis mankilahakkeen kaupasta jäätelä. On niin kuuma ja hiki ja limainen olo, että jotakin virkistävää kaipaisi. Kyllä mä tajan tehdä sen tempun. En tiedä kuin lämmin täällä on, mutta on lämmin. Kyllä eikä vähän pesseitti. Hyvin kerää tuo aurinkorasva tuon kaiken tomu ja lia ja paskan kiinni, niin onhan äsi sitten, niin laittaa nämä pessuun, nämä haisee niin karsialle, vaikka paska aio lähtekin. Niin hirviä dunkkis on näissä housuissa, että tuolla pohjalla kun oli kontallaan, niin ajattelin, että se olisi kuivaa kakkaa, mutta ei se nyt niin kuivaa ollutkaan, että kyllä se kostui. Nyt haisee hyvällä. Joo. Katsellaan hetken kuluttua. Aletaankin olleen kylällä.
Masa vetää sen ässän hiasta. Käynpä tarjoamassa neideille. Totta kyllä tuosta yksi kylmä pepeekin mukaan. Syökö neitoset jäätelöä? Häh? Joo. Joo. Syötte? Joo. Ootko ihan varma? Senkö haluat? Ota. Anna äitillekin sit. Niin, onko hyvä? Tuuhan tänne. Ai että nyt meni joku sääski. Ei, pakkasessa ollut ja se mitä Honda repusa oli. Honda repusa. Pitääkö se aukasta sulle? Voi saa. Eikö saa? Ei. Mä annan sen kuule sulle. Syönkö itse? En syö. Mulla on kato oma. Mä antoin papallekin. Niin, pappakin lähti sisälle syömään jätski. Hei, tämä on mun. Katto pitää maalla. Se keräsi öljyä. Onpa hyvä. Otetaan. No niin, on lähtenyt tukkeksit sinne. Me jatkamme jäätelösyöntiä, palataan seuraavassa. Se on moro. No niin, nyt olisi Bergmanin perässä ja otetaanpa testipyöräytys, että mitä se sanoo. Laitetaan vähän pienemmälle tuota kuljetinta, kun se oli aika nopealla. Nyt täällä on tää eka kamerakin. Aika nopealla oli, kun sitä eilen puljailtiin, niin eka sievästi pyöriteltiin. Jos pyöräyttäis koko kieka, että tulee kiristimet näköiselle, niin tietää, että se varmasti menee ympäri. On pitkä kettingi, ja tuntuu, että kyllä kanssa pitää se kohta kiristin tulla. Vasemmalta puolen tulee nyt. Joo, nyt meni tuolta oikealta puolen kiristimet läpi. Tää näyttäisi ainakin tuo toinen puoli, että pitää löysätä ja vähän se näyttää tämäkin. Kumpikin, että löyhätä pitäis, niin pitää mittua tuossa ajaa tuohon halli eteen ja mitata nuo, että onko ne kuin kirjalle. Ravo on läheltä päin melko tummat pilvet ja pari jyrähdystä ja salamakin näkyy. Jos jotain ainakin vettä saatais tänne. Lakaa olleen aika kuivat nuo kylvet. Ja. Oottiin tuossa pari pyöristä painetta vähemmäksikö. Niissä joku 0,8 tuohan niissä oli. Niin ootti sinne 0,5. Enkä tuossa meni tutulla jontikasta taka-akseliin. Tässä alkoi niinku vuotaa öljyä. Mä en nyt tiedä tarkkaan, että mitä kaikkea se oli hajonnut, mutta isä oli käynyt eilettäin sinne illalla pyörähtämässä, niin tässä on tuolla huollossa sen rattori. Niin pitää vissiin ainakin jommalle kummalle, mistä se on alkanut vuotaa, niin planeettapyörästä sinne taakse laittaa uusi. Niin on kalliita rattaita, 9 000 reilu. Hammasratta, että siihen työt päälle ja mitä sinne joutuu kun ne laakeria vaihtamaan tai jotakin, niin on kallis paukku, niin en tiedä paljonko niillä on ollut pari pyörissä painetta, että onko ollut vaikutusta asiaan, mutta piti varulta laskea, kun niissä ei ennenkään ollut, kun aivan jotakin todella vähän. Ei tullut katsottua, että paljonko niissä pari pyörissä oli, kun vaihtoi ne pyörät tähän, niin mutta laskin silloin 0,8 ne paineet ja nyt vielä puotin 0,5 paariin, niin jospa ne kestäs. Puhutetaan puuta, että ei mene akselit tai kynkät. Jostakinhan ne on napsahtanut ihan akseli poikki, niin se on kans varmaan aivan mahtava tunne.
toivotaan, että kestää. Ja nytten tankata rattoria ja lähteä lappaan paskaa ja toivoa, että Bergmani kestää. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Moro.